Se on aivan oikein. Nyt arvoisa köyhä pääministeri. Uudet haasteet. Hyvät ystävät. On tehty poliittista historiaa. Te olette olleet tekemässä sitä meitä kohtaa. Me olemme nousseet pienestä. Me olemme valmiita ilman suurta rahaa työllä, suurella sydämellä, suurella työllä. Joka vaalipiirissä, kävin kaikissa vaalipiireissä, että mitkään asiat eivät muutu hetkessä, mutta vaikeina aikoina vaalitappion hetkellä perussuomalaiset sai kansanedustajan jokaisessa vaalipiirissä.